rikki. Sain jopa 4 timanttia. Nyt voin vihdoin craftata itselleni louhintahakun. Mikä toi on? What? Mennään, mitä tossa Sainissa on? Sinun täytyy hakea Infernoissa. Hae Infernoissa. Sinua tarvitaan Infernoissa. Okei. Mut mistä löytäisin tähän tietoa? No, kai mä sit jatkan jonnekin tänne suuntaan varmaan. Mä oon ihan varma kyllä mitä tää niinku meinaa. Mä oon kyllä kuullut siitä Inferno SMP:stä, mut jos me täältä löydettäis jotain, mikä kertois meille mitä Inferno SMP on. Matkanut jo monta viikkoa, monia tuhansia blokkeja ja ketään ei oo vielä löytynyt. Hetkonen, kuka toi on? Ei, jätkä, onko se kuullut mistään Inferno SMP:stä? Mä haluaisin tietää, minne se voi hakea. Mä todellakin kuulun Inferno SMP. No voiko se kertoa? Sun eikä pitäis voittaa mut, et sä pääset sinne. Siis haluatko mennä vai tota kautta? Joo, todellakin, tykkään tosta. Mua! Mä tiedän, että mä voin tosta. Sun pitää voittaa mua. Onko se varma tosta? Mä oon aika varma. Molemmat tietää, miten tää päättyy. Oi! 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 Joo, eli tossa oli tuo mun hullu alkuesitys ja nyt mä voisin vähän kertoa mun kokemuksesta SMPn, niinku SMP-kokemukset, missä mä oon esim. Ollut ja myös. Eli mä oon ollut Fantasy SMP 1, Fantasy SMP 2, mä oon ollut Twist SMP Season 1, Twist SMP Season 2, mä oon ollut Farce SMP Season 1, Season 3 ja Season 4. Mä oon ollut Shadow SMP Season 3, Season 4, Season 7. Timantti SMP oli vähän semmonen pienitasoisempi SMP, missä ei ihan hirveästi hyviä pelaajia ollut. Niin mä pelasin siellä Season 1 ja Season 2. Sitten mä oon pelannut Loot SMP Season 4. Se oli aika lyhytkestoinen, mutta siellä kuitenkin jotain fightteja oli myös. Minulla on myöskin ihan hyvät grindaustaidot ja tiedän miten saa gearia nopeasti ja miten saa gearia. En myöskään luovuta jos kuolen, vaan mä hankin minun rikkaat tavarani takaisin. Tässä vielä loppusanani. Olen sosiaalinen. Minusta on hyvä peliseuraa, olen hyvä tiimiläinen, olen hyvä SMP-pelaaja, osallistun paljon vaihteihin ja en vain noissa basella. Olen myös hyvä gearaamaan, aktiivinen pelaamaan. Ja mä oon 13-vuotias ja mä haluan tälle serverille, koska... Ai niin, ja haluan myös striimaa, turpa kiinni vodotsi. Sneak katsoa on aika hyvä twisti, tai semmonen... just semmonen servu, mitä mä haluaisin pelaa ja haluaisin olla osana. Ja... Tässä oli varmaan about mun Inferno SMP-hakemus. Toivottavasti pääsen. Ja hyvä jos katsoit tämän Pro-hakemuksen. Hei hei!